Tervetuloa uuden videon pariin. Tällä kertaa täältä toimiston puolelta. Mulla on tässä viime aikoina ollut aika paljon semmosia kyselyjä sähköpostilla, puhelimessa milloinkin, että virityksestä ja mitä se viritys nyt sitten maksaa. Ja mä oon vähän niin kuin havaitsevinani tässä semmoista asiaa, että tämä soittimen täysviritys, mikä on arvokas työ, niin se on semmoinen kynnys joissakin tapauksissa. Mutta halutaan kuitenkin saada soitinta vireeseen samalla, kun ei olla valmiita välttämättä maksamaan koko virityksestä. Niinpä mä kerron nyt 3 tapaa, millä mä viritän, ja niillä 3 on täysin eri hinta. On aika halpaa tapaa, keskihalpaista ja aika kallista. Ja kaikilla on myös eri tulokset. Aloitetaan ensimmäiseksi tästä perinteisestä tavasta virittää. Ja tällä mä tarkoitan tällaista soittimen täysviritystä, missä kaikki kielet käydään läpi ja sitten yritetään saada sen niin hyvään kuntoon kuin vain suinkin. Ja tähänhän sitten on semmoinen noin 3 päivän työ, jos työ on täysin täyttä päivää, eli ei tule mitään ylimääräisiä katkoja eikä mitään tällaista näin. Toki 3 päivää ei tarkoita sitä, että mä viritän 8 tuntia päivässä. Mä saatan virittää vaikka 5 tuntia tai 6 tuntia päivässä. Ja sitten se muu aika voi olla jotain muuta. Ja tässä virityksessä mä yleensä sitten ihan tarkkaan mittaan lähtöarvot ja huojunet ja kaikki näin. Ja sitten yritän palauttaa sen siihen alkuperäiseen viritykseen. Ja nämä hinnat on nyt vähän huono tässä videolla sanoa, koska arvonlisävero on juuri muuttumassa ensi kuun alusta. Ja tässä semmoinen, että mitä mä nyt sanon, niin se on vanhaa tietoa jo sitten muutaman viikon päästä, kun joku katsoo tätä videosta vähän myöhemmin. Eli syyskuun alusta lukien 2024 arvonlisävero nousee 25,5%, joten nämä hinnat myös nousee sitten tämän myötä. Mutta tämmöisen perusharmonikan, sanotaan Kouvola kasotto, kokoinen harmonika, missä on se kasottokuilu. 46 soivaa ääntä, diskantissa 4 äänikertaa ja bassopuolella sitten on 5 äänikertaa. Niin tämmöisen harmonikan virittäminen on noin 750 €. Se on siis aikaa vievää, mutta myös sit samalla se tavoite on myös korkealla saada se oikeasti se soitin vireeseen. Jos on sitten tämmöinen pinta-äänikerrallinen malli, eli niin kutsuttu maestro-malli Kouvolalla, niin se on sitten ihan pikkasen halvempi. Se on meidän nopeampi virittää. Ja mulla tämä virityksen hinta menee ihan puhtaasti sen, kuinka monta kieltä soittimesta löytyy sen mukaan. Olettaen tietenkin, että kaikki kohdat ovat kunnossa, eli soitin on viritysvalmis. Tämä on vain sen viritystyön hinta. Sitten jos teillä on pienempi soitin, niin hinta menee sen mukaisesti. Eli mä en voi sanoa nyt mitään tarkkoja hintoja, just tämä soitin. Mä yleensä sitten katson ne äänien määrät, kielten määrät ja sitten lasken sen tarkan hinnan. Mutta ottakaa huomioon tämä näin, että kaikki soittimet eivät ole niin kalliita kuin tämän soittimen virityshinta, minkä mä nyt annoin tässä näin. Vastaavasti myös sitten, jos on melodia, basso, konserttiharmonikka, niin ne on myös sitten arvokkaampia virittää, koska kieli on paljon enemmän. Sitten se toinen tapa virittää harmonikka. Tämä on semmoinen niin kuin aika hyvä, mutta ei kuitenkaan semmoinen niin kutsuttu täysiviritys. Mä oon alkanut tätä viritystapaa käyttää sanotaan ihan tässä 1-2 sisään enemmän, koska se on ollut semmoinen, miten ikään kuin on sitten asiakkaan kanssa, kun on neuvoteltu, on vähän kysyntää enemmän. Ja se on niin kuin todettu riittäväksi. Tätä viritystä mä kutsun semmoiseksi toleranssiviritykseksi. Se on semmoinen viritys, missä päästään kohtuuhyvään lopputulokseen, mutta ei kuitenkaan sitten mikään täydellinen viritys ole. Että jos on soitin pahasti vireessä ja halutaan kohtuuhyväksi, niin tämä ehkä on riittävä. Mä otan mittarista +/- 2 senttiä halutusta arvosta. Jos on nyt vaikka A440, niin sitten +/- 2 senttiä suuntaansa se väli, minkä sisään mä sen äänen haluan laittaa. Ja tässä tapauksessa virittäminen on nopeampaa, kun se tehdään käytännössä vain mittarilla. Siinä ei ajatella kovinkaan paljon. Ja näin saadaan sitten nopeuttaa aikaa ja sitten hintaa myös putoamaan. Tarkkuus kärsii siinä samalla tietenkin. Mutta tämä riittää aika monelle.
Tällaisessa virityksessä mä yleensä käyn kaikki äänet läpi. Se on yllättävän nopeaa, että joskus voi olla vaikka oktaavi, ettei tarvitse ollenkaan koskea, tai sitten voi olla, että vain vähän. Ihmiskorva on kuitenkin semmoinen, että se antaa aika paljon anteeksi matalissa äänissä. Korkeissa äänissä tämä 2 senttiä on aika paljon, varsinkin jos se menee 2 senttiä eri suuntiin, niin siellä ehkä korkeimmissa äänissä saadaan vähän tarkemmin ottaa, mutta joo. Tämmöisen virityksen hinta on aikaan sidonnainen, eli tämän mä velotan ihan tuntivelotuksena. Tällä hetkellä mun tuntivelotus on 63 € tunti, mikä kattaa sitten arvonlisäverot ja kaikki, mutta sitten kun tämä arvonlisävero nousee, niin tämä tuntihintakin siinä sitten vastaavasti nousee. Tämmöisen virittämisen hinta pyörii ehkä siinä, sanotaanko 300 € huitteilla, suurin piirtein 400 ehkä maksimissaan. Riippuu niin täysin millaista työtä tehdään ja sitten kuinka nopeasti se työ etenee. Mutta kuitenkin huomattavasti halvempi kuin tämä täysi viritys. Ja sitten se kaikkein halvin tapa tehdä viritys on tämmöinen otetaan vain pahimmat pois tyylisesti. Eli tässä näin voidaan joko mennä mittarilla taas, että katsotaan tuossa ääni, otetaan se väärässä kohtaa, otetaan se oikeaan kohtaan ja tätä elämässä eteenpäin. Ja se on suurin piirtein, koska tässähän ei saada mitenkään sitten kaikkia intervalleja millään tavalla sitten ojoon keskenään. Eli se on vain pahimmat pois. Tämän voi myös tehdä sillä tavalla, että vain kuuntelee ja esimerkiksi jos ottaa vaikka sitten tangoäänen tai sitten semmoisen, missä on 4-jalkainen ja keskikasi, niin niissä kohdissa sitten tämä huointa tulee nopeasti esiin ja se on helppo sitten virittää suurin piirtein kohdalleen. Tämmöinen viritys on semmoinen, että tunnissa kehtii aika paljon tekemään. Eli taas tämä on tämmöistä tuntityöskentelyä, niin voi olla, että siinä soittimessa on ehkä vain muutama paha ääni. Se on nopeasti hoidettu, ei montaa minuuttia tai varttia ota. Mutta sitten jos käydään pikkasen enemmän läpi, niin voi ottaa sen tunnin tai ehkä maksimissaan 2. Riippuu ihan kuinka paljon niitä epävireisiä ääniä sitten halutaan laittaa kohdilleen. Ja kuten tiedätte, niin tämä on näistä myös sitten kaikesta epätarkin viritysmuoto verrattuna näihin 2 aikaisempaan. Toki lähtötilanne voi olla hyvä, siellä voi olla joku kieli, mikä ei pysy vireessä kauhean hyvin, niin tämmöiset voidaan sitten vaikka vaihtaa se kieli ja laittaa sitten uusi tilalle ja elämässä eteenpäin. Sitten mä otan vielä kommenttia tähän virityksen tarkastukseen. Nyt menee vähän tämmöiseksi äidinkielelliseksi pilkunviilaamiseksi, mutta suomen kielessä tarkastus ja tarkistus on 2 eri asiaa. Tarkastus on semmoinen, missä vain asia tarkastetaan ja ei tehdä mitään. Tarkistus on semmoinen, missä taas sitten tehdään se tarkastus ja tarvittaessa sitten tehdään korjaavia toimenpiteitä. Tai mitä pitääkään ikinä sitten tehdä. Ja tämmöinen vireyden tarkastus, joo, siinä vaan kuunnellaan se soitin ja se vireys on tällainen ja ei tehdä sen enempää. Siinä saadaan tietoa. Vireyden tarkistuksessa sen sijaan ehkä enemmän puhutaan sitten tästä viimeisimmästä tavasta, eli 1 ääni sieltä toinen täältä virityksestä. Tämä on ihan semmoinen ehkä terminä semmoinen, mikä on aika vuosien tai vuosikymmenten mittaan tarkoittanut vähän eri asioita eri tavalla, miten sitä virittää ja jaosta on se ymmärtänyt ja näin poispäin. Eli voi olla erilaisia tulkintoja myös kuin mikä minulla on tästä näin. Mutta joka tapauksessa, jos soitin tulee minulle tänne tarkastettavaksi, niin siinä kohdassa sitten teen myös hinta-arvion ja tarvittaessa sitten tarkistetaan ääniä. Näihin sanoihin taas palataan asian ensi viikolla sitten tai seuraavalla videolla. Tiiästi. Moi moi!